Todella suuri merkitys tälle kansalle, nimittäin eletään todella vaikeita aikoja, puhumattakaan siitä, mitä Israelissa kansa tällä hetkellä joutuu kokemaan. Meillä on tässä ensimmäisenä puheenvuorossa kansanedustaja ja eduskunnan Israel-ryhmän puheenjohtaja Peter Östman. Arvoisa juutalaisyhteisö, hyvät Israelin ystävät. Viime viikon lauantaina tuntui mukavalta lähteä junalla Pohjanmaalle pitkän työviikon jälkeen. Tiesin, että tulevasta viikosta tulisi tiivis. Budjettikeskustelu oli tarkoitus aloittaa tiistaina ja keskiviikkona Israelin ulkoministeri Eli Cohen oli tulossa vierailulle Suomeen, kuten ensimmäinen valtiovierailu Israelista 10 vuoteen. Eduskunnan Israel-ystävyysryhmän puheenjohtajana toimisin isäntänä, kun ministeri tapaisi eduskunnan jäseniä. Yhtäkkiä viestejä Hamasin hyökkäyksestä Israelia vastaan alkaa virrata. Se on julmaa luettavaa. Vain yhdessä päivässä murhattiin enemmän juutalaisia kuin on tapahtunut yhdessä päivässä holokaustin jälkeen. Hyvät ystävät, eteläafrikkalainen toimittaja Gareth Cliff jakoi mielestäni osuvalla tavalla tunteitaan muutama päivä sitten. Hän sanoi näin: en ole juutalainen, en ole edes käynyt Israelissa. Minulla ei ole ongelmia arabien, muslimien, juutalaisten tai kristittyjen kanssa. Olen lukenut Abrahamista, Mooseksista, Daavidista ja Salomusta. Tiedän Balfourin julistuksesta, tiedän Ben Gurionista ja Golda Meiristä. Minulla ei ole henkilökohtaista osuutta pyhästä maasta, mutta ihmiskunnalla varmasti on, ja minäkin olen ihminen. Hyvät ystävät, naiset, miehet, lapset, vanhukset ja sotilaat, jotka Hamas sieppasi, kidutti, raiskasi, nöyryytti ja murhasi lauantaina suvereenisessa valtiossa Israelissa, nämä olivat myös ihmisiä. Ihmisiä niin kuin sinä ja minä olemme ihmisiä. Hyvät kuulijat, jo lauantaina ymmärsin, että suunniteltu ministerivierailu on peruttu ja että lähipäivinä puhelin käy kuumana. Ja niinhän se kävikin. Samalla tavalla kuin silloin, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Viikon lopusta tuli intensiivinen. Viestintä kulki moneen suuntaan. Ministerin tapaamisen sijaan järjestettiin tapaaminen Israelin suurlähettilään kanssa. Hyvät kuulijat, Suomen ulkopoliittinen johto tuomitsi jyrkästi siviileihin kohdistuneet hyökkäykset ja kaikenlaisen terrorismin. Hallituksen kannanotossa todettiin selkeästi, että Israelin valtiolla on kansainvälisen oikeuden puitteissa oikeus suojella kansalaisiaan terrori-iskuilta. Samalla on kuitenkin tärkeää kunnioittaa kansainvälistä humanitaarista oikeutta ja suojella siviilejä. Näin oli tämä viimeinen lausuma siinä kannanotossa. Ja ajattelin, että tämä viimeisin lause tässä kannanotossa tulee olemaan, niin kuin me kaikki ymmärrämme, haastava Israelille. Nimittäin kuinka onnistua puolustautumaan terroristijärjestöä vastaan, joka ampuu raketteja tiheästi asutulta alueilta ja käyttää siviilejä kilpejä. Hyvät kuulijat, minä olen niinä vuosina, kun olen työskennellyt eduskunnassa, häirinyt se retoriikka ja narratiivi, jota osa poliitikoista, toimittajista ja yhteiskuntatieteilijöistä on rakentanut Lähi-idän ongelmista. Israel on useimmiten kuvattu draaman syyllisenä. Yksipuolinen ja naivi käsitys on nyt saavuttanut lakipisteensä. Naamiot ovat pudonneet. Hamasin liittolaisia ovat Iran, Syyria ja Libanonissa toimiva shia-muslimiryhmä Hizbollah.
Siksi Hamasia ei pidä kuvata ainoastaan terroristeiksi leimatuksi organisaatioksi, vaan sitä mitä he ovat. He ovat terroristeja. Tosiasia on se, että Israel on koko itsenäisyytensä ajan joutunut käymään sotia, joissa se on joutunut puolustamaan valtionsa ja kansalaisiaan. Ja kyllä, Israelilla on vahva armeija, maailman vahvimpia. Siitäkin heitä syytetään. Mutta tosiasia on se, että ilman sitä vahvaa armeijaa Israelia ei enää olisi. Hyvät kuulijat, amerikkalaisen historian professori Markku Maunula kirjoitti selkeästi Suomen Kuvalehdessä julkaistussaan blogissaan, sitaatti: "Joskus meidän on tehtävä selkeitä moraalisia valintoja. Asetelmat sekä Ukrainassa että Israelissa ovat pohjimmiltaan erittäin yksinkertaiset. Nimittäin jos Venäjä ja Hamas laskisivat aseensa, Ukrainaa ja Israel-Palestiinaan tulisi rauhaa. Jos Israel ja Ukraina laskisivat aseensa, ne tuhottaisiin sekä valtiona että kansana. Ettekö te usko? Älkää kuunnelko minua. Kuunnelkaa Venäjää ja Hamasia." Sitaatti loppuun. Hyvä yleisö, Hamas on, niin kuin totesin, se on terroristijärjestö. Heidän maanpaossa oleva johtajansa Ismail Haniyeh teki tämän selväksi. Hän juhli kuolleita juutalaisia, ei voitettuja alueita, eikä pelastettuja Gazan ihmishenkiä. Siksi Israel tarvitsee nyt Suomen, EUn ja kansainvälisen yhteisön tukea. Tulevina päivinä toivon, että pysymme yhtenäisinä, Israelin liittolaisina ja ystävinä varmistaaksemme, että Israel pystyy puolustamaan itseään ja viime kädessä asettamaan edellytykset rauhanomaiselle ja integroidulle Lähi-idän alueelle. Kiitos ja shalom. Ja tässä on mukana muutamia kansanedustajakollegoja. Voisitteko te heiluttaa lippujanne? Siis kansanedustajia. Siis meillähän on mahtava iso eduskunta. Hienoa. Mutta tämä eturivillä on muutamia ja Atte Kaleva, joka toimii eduskunnan antisemitismin vastaisen työryhmän varapuheenjohtajana, on myös täällä ja haluaa lausua muutaman sanan. Ole hyvä.